Martineke katkaisee keskialueella. Erittäin hyvä pitkä avaus. Nikilis Redlis antaa loistavan syötön ja näin se vain on, että Latvia menee 1-0 johtoon. Lauris Dartsins ensimmäinen kunnon hyökkäys tulee Latvialle ja eipä siellä Paveletsillä ole ollut torjuntatöitä yhtään ja näin kummallista tämä peli joskus on. 9:04 on pelattu ja Lauris Dartsins napauttaa Latvian johtoon. Mikelis Redlis antaa loistavan syötön ja Dartsins. Ja kyllä me nyt täytyy sanoa että kyllä tässä mielenkiintoa riittää kyllä tässä tsekki maalivahti hommassa, koska Paveletsia ei ole pidetty koskaan selkeänä ykkösmaalivahtina, vaikka hän Atlantassa tietysti pelaakin. Ja nyt otetaan todella miehestä mittaa ja tämä, sanokaa mitä sanotte, niin lirahtaa kyllä helposti selän tsekkipuolustajista. Rahunek, Skoula, Jaslava pelasivat kaikki Venäjän pääsarjassa. Ja sitten maalin kulmalta ja sinne menee. Tomas Rolinek iskee pelin yhteen. Nyt sitten vähän yllättäen oikeastaan tämä maali tulee. Siinä yllätetään myöskin Masalskis täydellisesti ja peli on 1-1. Ja yleisö saa mitä haluaa. Tomas Rolinek, joukkueen kapteeni, tasoittaa ottelun 1-1. (17:47) ensimmäistä erää pelattu. Ja maali syntyy nyt tällä kertaa sitten vähän kuin puolivahingossa. Voracek tuo kiekon hyvin hyökkäysalueelle. Siinä on Rolinek ensin paikalla ja sitten pyöräyttää siitä. Tällä kertaa sitten vuorostaan Masalskis yllätetään helpon näköisesti. Hän on siinä jo polvillaan ja kun nousee ylös ja saman tien maila on siellä vielä ilmassa, niin sieltä se lirahtaa jalkojen välistä. Ja Tomas Rolinek maalin tekijänä 1-1 ajassa 17:47 jatkuu. Ja Masalskis koko ajan torjuntatöissä ja hyviä torjuntoja sinne mahtuu paljon. Mutta sitten tulee taas tällainen vastahyökkäys yhtäkkiä. Oi herranen aika sentään. Robert Bugats pistää pelin 2-1 Armas Bersinsin nappisyötöstä. Eli ensin taas täydellinen minuutti, reilu minuutti toisessa päässä. Ja sitten Robert Bugats ajassa 21-21 2-1. On tämä erikoinen peli. Ensin valtava tsekkivyöry, loistava maalintekopaikka Martin Havlatilla. Sen jälkeen siellä viivalla menettää kiekon todella vaarallisesti tsekki puolustaja, eikä pysty tasapainoaan pitämään. Lukas Krajicek on siinä kysymyksessä ja aivan loistavasti tarjoilee siihen Armas Berzins Robert Bugartsille. Ja niinpä latvialainen todella kokematon pelaaja, pelaa vasta 17 maaottelua, 20-vuotias Dynamo Riikan pelaaja. Tekee 9. maajoukkueen maalinsa ja taas tulee peliin ihan uudenlaista kuhinaa. Kyllä kun se vielä tuli taas tähän erän alkuun. Puolustaja Krajicek painaa kiekko sinne, päätyy takaisin. Mihalek, Havlat, Elias. Ja nyt pyörii sitten tämän kolmikon peli hyvin juuri, kun sitä vähän tässä kaipailtiin. Ja sitten kiekko menee myöskin maaliin. Jälleen tällainen vähän epäselvä tilanne. Patrik Elias vetää sieltä lähes 0 kulmasta. Ja mistähän se nyt mahtaa pompata sitten. Molemmat tsekkimaalit ovat tulleet kyllä melkoisen sähläämisen näin jälkeen. Patrik Elias maalin tekijänä. 32:02 peliä käyty. Ja niinpä tämän kauden New Jerseyn ykkösmies täräyttää pelin tasoihin. Hyvä karvaus Martin Havlat pelaa Eliakselle. Ja tämä pääsee sitten vapaasti tulemaan siihen maalin kulmalle. Ja nyt on mennyt kyllä 2 maalia Masalskisin taakse. Mitenhän tässä nyt sitten... Sieltä se kimpoaa omista suojuksesta kimmota. On siellä Mihalekin maalin edessä, että ottaako se sitten sieltä kimmoketta, mutta Eliakselle maali tässä vaiheessa merkitään. 2-2. Melkein toisinto Tomas Rolinekin tekemästä maalista. Paikka ollut sellainen, että sitä olisi järkevää veto löytynyt, vaan hän koitti sitä huonosta kulmasta sitä vetoa jatkaa. Sitten Mikelis Redlis menettää pahasti kiekon. Patrik Elias iskee vastaan, mutta puolustajat ovat paikallaan. Sitten Martin Havlat ja tulinen komea veto. Nyt Havlat täyttää. Miksi hän on tänä vuonna ollut Minnesotan ykkösmies? Todella tuima veto aivan maalin kattoon. Ja siitä tulee Tsekille ensimmäistä kertaa ottelussa johtomaali ja nyt se lähtee sitten vuorostaan Mikelis Redlisin pahasta hyökkäys siniviiva virheestä. Vaikka siitä ei ylivoimahyökkäystä tullutkaan, niin siitä tuli vaarallinen vastahyökkäys. Ja Martin Havlat 41-15 peli 3-2. Tässä se näkyy kuinka Redlis jättää sieltä jalkojensa välistä kiekon suoraan Havlatille.
Ja sieltä lähtee komea kuti. Patrik Elias pudottaa siihen Havlatille. Elis ottaa siitä toisen tehopinnan tässä ottelussa. Ja hieno on veto Havlatilta. Tällä kaudella Minnesotassa 22 maalia, 40 maaliin joutunutta syöttöä. Joukkueensa ykköspistemies siellä. Ja nyt Tsekille johtomaali 3-2. Ja rangaistukset jatkuvat vielä 45 sekuntia kummallakin joukkueella. Ja nyt sitten myöskin kun lisää pelaajia. Muutama tulee. Sitten pääsee Cervenka karkuun. Ja tässäkö tulee ratkaisu? Kyllä tulee! Siitä iskee Roman Cervenka 4-2 ja Latvian kannalta todella harmillista, että se päättyy tällaiseen täydelliseen munaukseen. Roman Cervenka loistavasti spurttaa harhasyötön seurauksena tai kiekon menetyksen seurauksena karkuun. Ja nyt peli on selvä 4-2. Tästä ei Latvia enää nouse. Ottaa se sitten maalivahdin pois tai ei. Näyttävä suoritus yhdeltä tämän kauden Venäjän liigan parhaalta pelaajalta Roman Cervenkalta. Aloituksen jälkeen hirmuista hutilointia siinä. Puolustaja Grizianis Relisiltä. Hän sen kiekon siellä menettää, pyyhkäisee siitä noin ja Cervenka kiittää, kumartaa ja pamauttaa ohi Edgars Masalskisin. Huippumaalintekijän maali syntyy tällä tavalla, siinä ei veivata eikä kierrellä, vaan napautetaan kiekko häkkiin. Peli on 4-2.